Tervetuloa mukaan. Meillä on tänään käsittelyssä todella mielenkiintoinen lähde. Ja aiheena on dissosiaatio. Aihe on painava, tiedän, mutta lähestymistapa on niin kiehtova, että tähän on pakko tarttua. Eli me ei puhuta tänään pelkästään psykologisista käsitteistä, vaan pureudutaan siihen, miten syvä psyykkinen stressi, siis trauma, voi ihan konkreettisesti muuttaa aivojen rakennetta ja toimintaa. Meidän tehtävä on tänään selvittää, mitä aivoissa oikein tapahtuu, kun se yhteys itseen, omaan kehoon tai jopa ympäröivään maailmaan tuntuu katkeavan. Mutta ennen kuin sukelletaan sinne neurobiologian syvään päätyyn, haluan nostaa yhden kohdan esiin. Siinä on runo, nimettömässä ulottuvuudessa, ja se kuvaa tätä kokemusta niin hyvin sisältäpäin. Joskus mulla oli tapana mennä piiloon sisälleni. Etsin turvapaikkaa niin tosi syvältä. Sieltä löysin kohdan, jossa olla liikkumatta, melkein hengittämättä, ihan hiljaa puhumatta. Kuljin sinne yhä uudestaan, kunnes polku jäi minuun asumaan. Siellä aika ja avaruus kaadeutuu poispäin minusta. Siellä elän hieman itsestäni sivussa. Mä menin sinne usein, niin usein, että polku sinne jäi. Muhun pysyvästi osaan kulkea. Sen matkan unissanikin siellä kaikki pysähtyy. Aika taipuu niin, ettei sitä tunne, eikä tunne paljon muutakaan. Kuljin sinne yhä uudestaan, kunnes polku jäi minuun asumaan. Siellä aika ja avaruus kaadeutuu poispäin minusta. Siellä elän hieman itsestäni sivussa. Usva ympäröi mua edes kumisee. Mun on vaikea nähdä sua, oot jotenkin irtoa eikä jalat tottele. Siellä olen piilossa nimettömässä ulottuvuudessa. Edes minä en voi sieltä itseäni tavoittaa. Kuljin sinne yhä uudestaan, kunnes polku jäi minuun asumaan. Siellä aika ja avaruus kaadeutuu poispäin minusta. Siellä elän hieman itsestäni sivussa. Nimettömässä ulottuvuudessa. Aika ja avaruus kaareutuu poispäin minusta. Siellä elän hieman itsestäni sivussa. Elän hieman itsestäni sivussa. Tuo lause on jotenkin niin pysäyttävä. Ja se on oikeastaan meidän tämän päivän kysymys. Miten tämä runollinen, subjektiivinen kokemus näyttäytyy siellä kylmissä faktoissa, aivokuvissa ja hermoverkkojen sähköisessä tanssissa? Lähdetään selvittämään. Aloitetaan ihan perusteista. Mitä se dissosiaatio edes tarkoittaa? Joo, se on hyvä purkaa auki. Yksinkertaisimmillaan dissosiaatiossa ne osat sinusta, jotka normaalisti toimii yhtenä saumattomana pakettina, siis muistot, tunteet, kehon tuntemukset, identiteetti, ne alkaakin elää ihan omaa elämäänsä. Se yhteys pätkii.
Mä ajattelen sen vähän niin kuin orkesterina, jossa soittajat ei enää kuuntele toisiaan. Jokainen soittaa omaa säveltään ja lopputulos on, kaootinen ja hajanainen. Okei, orkesteri sekaisin. Ja mikä tämän kaaoksen sitten saa aikaan? Taustalla on ihan selkeä biologinen selviytymismekanismi. Kun me koetaan uhka, aivojen hätäkeskus painaa isoa punaista nappia. Tämä aktivoi niin sanotun HPA-akselin, joka on käytännössä kehon komentoketju stressireaktiolle. Ja lopputuloksena lisämunuaiset alkaa pumppaa vereen kortisolia, eli stressihormonia. Ja lyhyellä tähtäimellä tämähän on elintärkeää. Se antaa meille energiaa taistella tai paitaa. Jos se uhka on jatkuvaa tai traumaattinen kokemus on jotenkin ylitse pääsemätön, järjestelmä ylikuormittuu. Se jatkuva kortisolitulva ei enää suojelekaan, vaan se alkaa aiheuttaa vaurioita. Se on vähän niin kuin moottori, jota ajetaan jatkuvasti punaisella kierrosalueella. Ennemmin tai myöhemmin jokin osa antaa periksi. Ja aivoissa tietyt osat on erityisen herkkiä tälle. Erityisesti siellä mainitaan 2 tällaista osaa, hippocampus ja mantelitumake. Ne on monille varmaan tuttuja nimiä, mutta kertaa vielä. Mitä ne tekee ja mitä niille tapahtuu tässä hälytystilassa? Joo, ne on aivojen muistin ja tunteiden sellainen dynaaminen duo. Mantelitumake on meidän palohälytin. Traumassa se jää yliaktiiviseen tilaan. Se siis huutaa vaaraa silloinkin, kun mitään todellista uhkaa ei enää ole. Se on se tunne, kun säpsähtää pielimmästäkin äänestä tai tuntee jatkuvaa ahdistusta ilman mitään selvää syytä. Okei, eli palohälytin on epäkunnossa ja huutaa koko ajan. Entä se hippocampus? No, hippocampus on taas aivojen kirjaston hoitaja. Sen tehtävä on ottaa meidän kokemukset ja järjestellä ne siististi aikajärjestykseen, lisätä niihin paikkatieto ja konteksti. Se siis tekee kokemuksesta muiston. Ja jatkuva kortisoli on myrkkyä hippokampukselle, ja se voi ihan fyysisesti kutistua. Ja kun kirjastonhoitaja on sairaana, niin muistot jää järjestämättä. Traumaattiset aistipalaset, äänet, hajut, kuvat, ne ei tallennukaan menneisyydeksi, vaan ne jää leijumaan erillisinä fragmentteina. Hetkinen. Tarkoittaako tämä siis sitä, että aivot eivät enää tajua, että se vaara on ohi? Että se muisto ei tunnu muistolta, vaan se tuntuu tapahtuvan juuri nyt, uudestaan ja uudestaan? Juuri niin. Se on flashbackin ydin. Se ei ole muistelua, se on uudelleen kokemista, koska aivojen aikakone on rikki. Ja tämä yhdistelmä siis, yliherkkä palohälytin ja toimimaton kirjastonhoitaja, se luo täydellisen maaperän dissosiaatiolle. Kun nykyhetki on täynnä menneisyyden haamuja ja jatkuvaa hälytystilaa, mieli alkaa suojella itseään. Se katkaisee yhteyden. Se on yritys paeta itseespäin, kun ulospääsyä ei ole. Ja tuo selittää sen runon kohdan. Siellä aika ja avaruus kaareutuu poispäin minusta. Se ei siis olekaan pelkkä runollinen kielikuva, se on kuvaus neurobiologisesta todellisuudesta, jossa aika menettää merkityksensä. Aivan. Se on todella tarkka kuvaus siitä, miltä tuntuu, kun aivojen peruskoordinaatisto pettää. Tämä on jo todella pysäyttävää, mutta yksittäiset aivojen osat on vasta osa tarinaa. Ja puhutaan kokonaisista aivoverkostoista. Tätä kuviota avataan vielä syvemmälle yhden tietyn mallin kautta. Puhutaan niin sanotusta triple network-mallista, eli 3 verkon mallista. Siinä on 3 pääsoittajaa aivojen orkesterissa. Okei. Ensimmäinen on saliensverkko, se uutispäällikkö. Ja 2 muuta ovat lepotilaverkko, eli default mode network, ja sitten keskushermoston toimeenpaneva verkko, eli central executive network. Okei. Pysähdytään hetkeksi. Käydään nämä yksitellen läpi, jotta pysyn kärryillä, ja varmasti sinäkin kuulolla. Juuri näin. Ja ehkä paras paikka aloittaa on verkko, jonka nimi on saliensverkko. Se on vähän kuin aivojasi uutispäällikkö tai portinvartija. Sen duuni on seuloa ihan kaikesta siitä informaatiosta, jota kehostasi ja ympäristöstäsi jatkuvasti tulee, ne asiat, jotka ovat juuri nyt tärkeitä. Se tavallaan päättää, mihin sun huomiosi kiinnittyy. Okei, eli se on tavallaan aivojen tämä on relevanttia leimasin. Just se. Sen keskeiset osat ovat aivosaari, eli insula, ja pihtipoimu, eli cingulate cortex. Ja kun tämän uutispäällikön toiminta häiriöntyy,
Kun se alkaa leimata vääriä asioita tai jättää tärkeitä asioita leimaamatta, Aivan. niin koko todellisuuden taju voi alkaa horjua. Huomio ja tietoisuus kohdentuvat oudosti, ja lopputulos voi olla juuri se tunne irtautumisesta, jota kutsumme dissosiaatioksi. Selvä. Salience-verkko on siis se, joka huutaa tärkeää, mutta entäs lepotilaverkko? Mitä se tekee? Lepotilaverkosto, eli Default Mode Network. Se kuulostaa jotenkin rauhalliselta, mutta ilmeisesti se ei traumatisoituneella sitä ole. Ei todellakaan. Tässä on yksi traumatisoitumisen suurista paradokseista. Lepotilaverkosto on se aivojen käyttöjärjestelmä, joka pyörii taustalla, kun emme tee mitään erityistä. Se on se, kun ajatukset harhailee, pohdimme itseämme ja suhdettamme muihin, suunnittelemme tulevaa. Ajattele sitä aivojen sisäisenä valkokankaana. Ja mitä tälle valkokankalle sitten tapahtuu? No terveillä aivoilla se on tilaa itse tutkiskelulle. Mutta traumatisoituneella se on ikään kuin kaapattu. Sen sijaan, että se olisi lepotila, se heijastaakin jatkuvaa uhkaskenaarioiden pyörittelyä, traumaattisten muistojen välähdyksiä ja murskaavaa itsekritiikkiä. Lepo muuttuu sisäiseksi taistelukenttäksi. Lisäksi kuvataan, miten yhteydet tämän verkoston etu- ja takaosien välillä heikkenevät, ja juuri nämä yhteydet on kriittisiä yhtenäisen elämän tarinan luomiselle. Kun ne pätkivät, minäkuva pirstaloituu. On vaikea tietää, kuka oli eilen, kuka on tänään ja kuka on huomenna. Joka selittää sen tunteen, että elämä tuntuu sarjalta irrallisista kohtauksia eikä yhdeltä johdonmukaiselta elokuvalta. Ja sitten on se kolmas, toimeenpaneva verkko. Ja se on tavallaan lepotilaverkon vastakohta. Se on aivojen työmoodi. Kun sun pitää keskittyä jonkin tehtävään tai ratkaista ongelma, tämä verkko aktivoituu. Ja samalla se vaimentaa sitä lepotilaverkkoon sisäistä höpinää. Juuri niin. Se on sun toimintaohjausjärjestelmässä. Selvä. Eli meillä on uutispäällittö, salience, sitten on tarinankertoja, eli lepotila, ja toimitusjohtaja, toimeenpaneva. Ja dissosiaatiossa tämän kolmikon yhteispeli menee sekaisin. Miten se käytännössä tapahtuu? No, mallin ydin on juuri siinä, että eri dissosiaatiotiiviset oireet selittyvät sillä, minkä verkojen väliset yhteydet ovat poikki tai muuttuneet. Eli ei ole yhtä ainoaa vikaa. Entä se hyvin yleinen kokemus, jota siinä runoissakin kuvattiin? Ote jotenkin irtoaa eikä jalat totele. Se tunne, että oma keho on vieras, tai maailma on epätodellinen, kuin sumun läpi katsottuna. Depersonalisaatio ja derealisaatio. Mistä se kumpuaa aivoissa? Avainasemassa on aivojen osa nimeltä aivosaari, eli insula. Se on kuin pääkytkin, joka yhdistää kehosta tulevat viestit, sydämenlyönnit, hengityksen, kivun, lämmön, meidän tietoiseen kokemukseen. Se tekee meistä kehollisia olentoja, ja traumassa tämän alueen toiminta voi muuttua. Yhteys kehoon joko ylikorostuu, jolloin pieninkin tuntumus voi tuntua sietämättömältä, tai se katkeaa. Se on suojakeino, mutta sen hinta on kova. Kehosta tulee vieras objekti, jota tarkkailee ulkopuolelta. Ja tähän liittyy myös toinen mekanismi, aistitiedon reitityssongolma. Normaalisti kaikki aistitieto kulkee talamus-nimisen väliaseman kautta aivokuorelle, jossa se tulkitaan ja ymmärretään. Traumassa nämä yhteydet voivat heikentyä. Aistitieto jää ikään kuin jumiin aivojen primitiivisempiin selviytymiskeskuksiin. Se ei pääse integroitumaan tietoisuuteen ja lopputulos on juuri se syvä irrallisuuden tunne. Data tulee sisään, mutta sitä ei käsitellä loppuun asti. Ja nyt päästään siihen, mikä on sinun kokemuksesi kannalta olennaista. Depersonalisaatiossa ja derealisaatiossa se ongelma näyttää painottuvan erityisesti salience-verkon ja lepotilaverkon väliseen viestintään. Eli uutispäällikön ja tarinankertojan välillä on linjahäiriö. Täsmälleen. Yhteys sen verkon, joka käsittelee sun omaa itseäsi ja identiteettiäsi, ja sen verkon, joka leimaa asioita tärkeiksi, välillä pätkii. Ja mitä siitä seuraa? Seurauksena on juuri se tunne, että oma keho, omat ajatukset tai ympäristö eivät enää tunnu todellisilta tai omilta. Aivot eivät enää anna sille kokemukselle sitä tuttua, tämä on minua, tämä on totta, vahvistusta. Vautsi. Eli se, mikä normaalisti tuntuisi kaikkein omimmalta, omat kädet, oma ääni,
ei enää saa aivojen uutispäällikköltä sitä etusivun uutinen leimaa. Yhteys on poikki ja lopputulos on syvä vieraantumisen tunne. Se on kuin katsoisi elokuvaa omasta elämästään sen sijaan, että olisi siinä pääosassa. Mutta okei, nyt päästään siihen kohtaan, joka oli minulle se kaikkein yllättävin. En olisi ikinä osannut yhdistää psyykkistä traumaa ja dissosiaatiota tasapainoaistiin. Miten ihmeessä se, miten me aistimme painovoiman, liittyy irrallisuuden tunteeseen? Eikö olekin kiehtovaa? Se tuntuu aluksi todella kaukaa haetulta, mutta kun sitä miettii, se yhteys on itse asiassa todella looginen ja perustavanlaatuinen. Tasapainojärjestelmä eli vestibulaarijärjestelmä tekee paljon enemmän kuin vain pitää meidät pystyssä. Se on meidän sisäinen GPS ja gravitaatioanturi. Se kertoo aivoille jatkuvasti, missä asennossa kehomme on suhteessa maan vetovoimaan ja miten liikumme tilassa. Se luo pohjan sille kokemukselle, että me olemme olemassa jossakin, että meillä on kirjaimellisesti jalat maassa. Joten jos trauma horjuttaa tätä kaikkein perustavinta laatua olevaa järjestelmää, se horjuttaa kirjaimellisesti koko olemassaolon perustaa. Juuri näin. Lähteessäsi kuvataan, miten vestibulaarijärjestelmän toimintahäiriöt on yhdistetty suoraan huimauksen ja epävarmuuden tunteisiin, mutta nimenomaan myös depersonalisaation ja derealisaation kokemuksiin. Mietipä sitä, jos sun aivojen sisäinen GPS antaa jatkuvasti ristiriitaista tietoa verrattuna siihen, mitä silmäsi näkevät tai jalkapohjasi tuntevat, aivot menevät täysin hämilleen. Ne eivät enää tiedä, mihin luottaa. Liikunko minä vai liikkuuko maailma ympärilläni? Täsmälleen. Ja kun tämä perustavanlaatuinen epävarmuus jatkuu, se voi yleistyä. Kehon rajat alkavat hämärtyä. Vierauden ja epätodellisuuden tunne voimistuu. Se tunne, että on vain irrallinen tarkkailija omassa elämässään, saa konkreettisen neurofysiologisen selityksen tästä aistitiedon kaauksesta. Jos et voi luottaa edes siihen, että seisot vakaasti paikallasi, miten voisit luottaa mihinkään muuhunkaan? Tämä on mullistava ajatus, koska se avaa myös aivan uusia polkuja toipumiseen. Lähteessä mainitaan vestibulaarinen kuntoutus. Se kuulostaa enemmän fysioterapialta kuin psykoterapialta. Kyllä, ja juuri siinä piilee sen nerokkuus ja potentiaali. Se osoittaa, että emme voi hoitaa mieltä unohtamalla kehoa. Perinteisen keskusteluterapian rinnalla voidaan käyttää interventioita, jotka kohdistuvat suoraan tähän perusturvallisuuden järjestelmään. Harjoitukset, jotka keskittyvät tasapainoon, kehon asentojen tiedostamiseen ja liikkeeseen, kuten vaikka keinuminen, tanssi tai jooga, voivat auttaa hermostoa kalibroimaan itsensä uudelleen. Ne voivat konkreettisesti auttaa vahvistamaan yhteyttä omaan kehoon turvallisena ankkurina ja paikkana maailmassa. Se on vähän niin kuin opettaisi hermoston uudelleen luottamaan painovoimaan. Yhteenvetona voisi siis sanoa, että tämä pieni järjestelmä korvan sisällä ei ole vastuussa vain pystyssä pysymisestä. Se on koko meidän minä-kokemuksemme perusta. Kyllä. Se on turvallisuuden tunteemme ankkuri ja se, mikä yhdistää meidät maailmaan. Trauma voi katkaista tämän syvimmän yhteyden, mutta liike, rytmi ja yhteys omaan kehoon voivat auttaa meitä löytämään sen uudelleen. Juuri niin. Me kaikki käytämme tätä järjestelmää intuitiivisesti joka päivä. Me kävelemme edestakaisin, kun puhumme puhelimessa stressaantuneena, Tai keinumme tuolissa, kun keskitytään. tai tehdään pieni kävelylenkki selkeyttääksemme ajatuksiamme. Mitä jos se levoton liikehdintä, jota meitä on lapsesta asti käsketty lopettamaan, ei olekaan huono tapa? Vaan. Mitä jos se onkin kehomme viisas yritys säädellä itseään ja hoitaa meitä? Mitä tapahtuisi, jos sen tukahduttamisen sijaan me pysähtyisimme kuuntelemaan, mitä se liike yrittää kertoa meille siitä, mitä me juuri sillä hetkellä tarvitsemme? Mikä on se suurin oivallus, joka tästä kaikesta jää käteen? Minulle se on se, psyykkinen trauma ei ole mikään abstrakti, pään sisäinen juttu. Se on fyysinen tapahtuma, joka jättää konkreettiset, mitattavissa olevia jalkia aivoihin ja hermostoon. Ihan sieltä muistijärjestelmistä meidän kaikkein perustavimpaan kokemukseemme omasta paikastamme maailmassa. Täysin samaa mieltä. Ja se osoittaa, että dissosiatiiviset oireet, se irrallisuus, turtumus, sumuisuus, ne eivät ole merkki heikkoudesta tai luonteenpiirre. Ne ovat aivojen ja kehon äärimmäisen ärykäs, joskin kivullinen yritys selviytyä tilanteesta, joka on ollut täysin ylivoimainen.
Ne ovat selviytymiskeinoja, jotka ovat vain jääneet päälle. Ja juuri siksi nämä uudet näkökulmat, kuten tasapainojärjestelmän roolin ymmärtäminen, ovat niin toiveikkaita. Ne antavat meille uusia kehollisia työkaluja ja syvemmän ymmärryksen siitä, miten voimme auttaa mieltä ja kehoa lyytämään takaisin yhteyden toisiinsa. Koko tämä keskustelu on pyörinyt trauman aiheuttamien vaurioiden ja negatiivisten muutosten ympärillä. Mutta tämä herättää väistämättä sen kääntöpuolen. Jos meidän aivot ovat niin uskomattoman muovautuvat, että ne voivat muuttua näin syvällisesti ylivoimaisten, kielteisten kokemusten seurauksena, niin mieti, mitä kaikkea se kertookaan niiden potentiaalista parantua ja muovautua uudelleen